Hei ja tervetuloa tähän videoon, joka tulee olemaan cozy kotivlogi. Tänään mä otan vastaan 2 IKEA-pakettia. Vihdoin tilattiin Ikeasta 160 €. Ja äskettäin vähän reflektoin ja kirjoittelin päiväkirjaa, koska en ole hetkään kirjoittanut. Ja minusta vähän tuntuu, että minä olen ollut aika tunteideni vallassa ja paljon on ollut sellaisia ajatuksia, joista minä en ole pitänyt, niin on ihan hyvä niin välillä vähän kirjoittaa niitä pois tuolta pään sisältä, koska siis yhteishaku stressaa minua. Se stressaa minua kovin. Vaikka mulla ei ole mitään niin hätää, mä en tajua, miksi tää on niin silleen jotenkin intense juttu tää yhteishaku, mutta toki siis mua kyllä pelottaa paljon muuttaa eri paikkakunnalle, niin sillä voi olla jotain vaikutusta asiaan. Ja tänä vuonna minun yhteishakujärjestykseni on Wellness Tradenomi Kuopioon, markkinointi ja myynti monimuoto Tradenomi Tampereelle 2. Ja 3. Helsingin tyyliin Haagaheliaan, olisiko ollut vähän perus Tradenomi. Tiedätkö, kun joskus on vaan silleen semmonen olotila, että sä et edes jaksa miettiä, että mitä sun päähän tulee ajatuksia, koska ne on jotenkin niin perseestä. Ja pitää vaan niin kun, vaikka hengitysharjoitteiden avulla niin antaa niitä vaan tulla ja niin lähteä pois minusta. Tuntuu niin kahulla sille, että vähän niin kuristaa kaulaa. Ja siitä, mutta musta on niin comforting, kun joku puhuu siitä, että mitä niin tapahtuu sen sisällä. Samaan aikaan se näyttää tältä, on ihan kivan näköinen, silleen pehmeä, semmoinen calm and collected, mutta sisällä tapahtuu. Tervetuloa vessaamme. Minä varasin pyykkivuoron kello 8, joten pestään vähän valkoista 40 pyykkiä. Mä siis rakastan pyykinpesua, ja mä en vieläkään tiedä, että mitä kuuluu tehdä sukille, koska siis mun sukat, nämä siis niinku silleen kutistuu 60, mutta sukat pitäisi yli pestä 60, mutta ne pysyy parempana 40, mutta ne ei puhistu kunnolla 40, niin what the fuck do I do? Mä niin vuorotellen ne täällä ja 60. Koska mitä muutakaan mä voin tehdä? Koska mä haluan, että ne säilyy kivoina, joustavina, hyvinä, mutta välillä niiden pitää myöskin puhistua. Mitä me tehdään asialle? Tiedätkö? Mennään. Ei oikeesti. Ajatteleeko te samaa kuin mäkin? Me käydään vähän kävelyllä. Mennään käymään kävelyllä. I'm ready. Keli on 0, joten mä en tarvitse edes takkia. Jos te näette ton paketin tuolla taustalla, niin you did not see that. Koska sitä ei voi avata vielä, pitää odottaa vielä tunti, että tulee toinen paketti. Niin sitten tehdään kaikki paketit Ikeasta yhtä aikaa. Unboxing. Tuule. Ei ole yhtään kylmä, mutta se on kevät, kuulkaas nyt.
Tästä tulee mieleen joku päiväkotilegit. Siis niinku kuivasta, soraisesta maasta. Mä ajattelin, just a thought, että mä voisin tehdä tänään kaikki meidän tiskit. Ennen kuin se paketti tulee. Kello on nyt 20:04. Ja se paketti tulee 4 ja 5 välillä. Koska siis mun poikaystävällä alkaa vapaat tänään illalla, niin mä ajattelin, että silleen kuin kiva, jos mä niin kun teen tän sen taskin tällä kertaa pois sen päiväjärjestyksestä, niin ok bet. Let's see, kuinka mä maihin tehdä. Nyt se on täällä. Ja tämä on täällä. Siis mä melkein ehdin tehdä kaikki. Mulla jäi tää ja tää, joten mä teen noin sitten, kun tää paketti on avattu. Ai että. Nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Okei. Yeah! Okei, eli siis nämä kaikki on jotain säilytysjuttuja ehkä, joo. Täällä on mennyt rikki yksi. No se ei ole minun vika, vaan se on niin kuin kuljetuksen vika. Tai niin kuin huonon pakkauksen vika, eli pitää laittaa vaan Ikeaan viestiä. Minulla ei ole mitään hätää. Mut siis tällaisia. Siis kun näiden välissä ei ollut paperia. Ei! Siis täällä on 2 rikki. No, se siitä. Katsotaan, mitä nämä muut on pärjännyt täällä. Mikä täällä on? Siis tää kynttilä on mun kaverille. Tässä tilauksessa oli mulle, mun poikekselle ja mun kaverille, joten täällä kaikki ei ole siis mun. Sitten täällä on 2 lamppua, koska täällä on yksi juttu, mihin tarvitsee vähän niinku tällaisia lamppuja. Tällainen bambukansi. Okei, nää on ehjä. Täällä on lisää näitä 4 rasioita. Lisää. Okei, mä näen ehkä särön täällä. Ei. Siis täällä on 2 rikki. What the hell is this? Rikkinäiset sitten pois. Kuusi ehjää, 3 rikkinäistä. Ja mulle oli 3, mun kaverilla oli 3 ja mun poikaystävällä oli 3. Eli nytten joko yhdellä ei ole yhtään, tai sitten kaikilla puuttuu 1. Ja sitten täällä on ympyränmallisia tollasia. Niin katsotaan, jos nämä on pärjännyt tuolla yhtään paremmin. Nää on ehjä. Nää on ehjä. Vai onko? No, tännekin on tullut säröä. Ei ole todellista.
Nämä on mennyt niin tiukasti yhteen, että kun nämä ottaa irti toisistaan, niin täältä irtoaa siis niin kuin lasinsiru ja yksi täysin ehjä. Anyways, sitten täällä on mun kaverille suihkuverho ja sitten täällä on lasinsirpaleitten alla tällaisia koottavia vaatelaatikoita. Ja nyt mä paan tänne nämä kaikki, missä on näitä sirpaleita. No tää on kyllä ihan kätkilu. Onko se on tommonen pikkujuttu, mutta ei mua ei haittaa. Nää 2 ja nää 2. Ja sit toi pitää immuroida. Mennään eteenpäin. Ekana siis lattialasta. Tää on mun kaverin. Sitten kaikista isoin ja kallein asia. Nimittäin jalkalamppu, jota mä en kokoa kyllä itse. Että tämä saa sitten olla semmonen kiva pikku puuhastelu joten tiskien sijaan mun poikaystävälle. Ja tässä on klippi siitä, kun se on kauniisti omalla paikallaan, puhtaana, koottuna. Ja takaisin minuun. Täältä puuttuu siis noitten 4 juttujen kannet. Venaa siis. Se olikin silleen, että ne kannet tulee niin kuin vielä 3. paketissa erikseen. Anyway, siis tässä on kaikki, mitkä on tullut perille, mitkä on ehjiä, joten ehkä tää riittää tältä päivältä. Kiva kun hengailit munkaan tänään. Nyt vähän ruokaa, Fortnitea. Ja mennään seuraavassa videossa. Ootte rakkaita. I love you. Miksi sä rupee särisee tällään?